Työkokouksen onnistuminen alkaa johdon selkeistä tavoitteista. Fasilitaattori tuo hyvät ajattelumallit, valmistaa kokouksen juoksutuksen ja ryhmätyöt. Ihmiset kirjaa näkemyksensä digiseinätaulun lapuille, jolloin myös hiljaiset saa äänensä kuuluviin. Käytetään sekä nopeita ryhmätöitä että syvempää pohdintaa kokousten välissä. Materiaali jalostuu tekoälyn tukemana ällistyttävän nopeasti. Äänestykset auttaa priorisoinnista. Tärkeintä on kokouksen henki. Fasilitaattori tuo rentoutta, huumoria, uusia näkökulmia ja jakaa puheenvuorot tasaisesti. Tärkeää on pysyä polulla eikä jäädä jumiin yksityiskohtiin. Kun päätelmät saadaan vielä visualisoitua tekoälyllä, syntyy innostavaa motivaatiota. Ajatella, kuinka paljon saimme aikaan tänään. Halu toteuttaa ajatukset voimistuu. Wow!